Tänään on elokuun 19. päivä 2024. Huomenna alkaa sorsajahti, johon minä en osallistu. Olen lopettanut metsästämisen, mutta se ei ole tämän jutun aihe eikä siitä mitään juttua saisikaan. Mutta jutun aihe on se, että nyt on jälleen aika voimakkaasti virinnyt Suomessa keskustelu siitä, että pitäisikö koulujen alkaa myöhemmin elokuun lopussa ja sitten sieltä kesäkuun päästä lyhentää. Mä olen miettinyt tätä asiaa moneltakin taholta. Ensinnäkin musta tuntuu, että jos sitä sieltä kesäkuusta lyhennetään, niin se ei kyllä tämä matkailukausi Suomessa mitenkään juuri tule tehostumaan täällä elokuun loppupuolella. Kyse on nimittäin aika paljon työtä tekevän väestön osan lomakaudesta ja lomista. Ja kuitenkin ne merkittävimmät lomakuukaudet on kesäkuu ja heinäkuu. Eli kyllä aika paljon jo mennään sitten elokuussa töihin, ei toki kaikki. Sitten tähän kyllä merkittävästi vielä liittyy sekin, että millä eväillä ylipäätään näitä paikkoja pidetään auki. Mä olen nyt tässä Savitaipaleella ja kyllä täällä niin kuin näyttää, että on todella hiljaista, ihan kuin noin silmämääräisesti täytyy sanoa. Mulla ei ole kassakonetta, että mä sen näkisin, mutta mulla on semmoinen käsitys, että kyllä näiden paikkojen auki pitäminen ottaa huomioon käyttökulut, palkkamenot ja muut sellaiset, niin kyllä se on vaikeaa ja hankalaa yrittäjille. Tää tuntuu tässä elokuun puolivälissä tosiaan loppuvan tämä kotimaan matkailu. Erityisesti sellaisissa paikoissa, jotka ei ole riittävän vetovoimaisia. Ei näillä padelkentillä ja muilla vastaavilla enää tehdä mitenkään haluttavimmiksi. Kyllä ne on aika harvassa tässä Suomessa ne turistikohteet, jotka vetävät koko kesän pitkälle syksyyn ja sitten vielä ne kaikki parhaat, että ne vetäisi ympäri vuoden. Eli kyllä tämä niin kuin huonolta näyttää ja tämä pitäisi niin kuin ymmärtää ja tähän pitäisi sopeutua. Eri asia on sitten, että halutaanko laittaa rahoja tällaiseen matkailuun. Ottaako esimerkiksi kunnat investoimalla matkailuun niin sitä yritysriskiä? Se on hyvä kysymys. Mutta tämän kuvittelisi olevan vielä hyvää matkailukautta, mutta täällä on tämmöisessä säilytyksessä, esimerkiksi tässä karavaanarialueella yksi vaunu, se näyttää olevan säilytyksessä, asiakkaita siinä ei näy. Vaikea tilanne. Tosiaan itse lähtis näitä koulujen lomakausia justeeraamaan. Vaikkakin esimerkiksi silloin, kun kävin itse kansakoulua ja koulua ylipäätään, niin silloin se lomakausi oli kesäkuun alusta elokuun loppuun 3 kuukautta. Mutta nyt nuorille pumpataan sinne päähän niin paljon tietoa, että se 3 kuukauden loma, niin se ei enää esimerkiksi tuottavuuden kasvu ja se, mikä ihmisiltä vaaditaan, niin se ei siihen raamiin enää sovi. Joo, huonolta tää näyttää. Tässä seisoo muun muassa, tosiaan tuossa takana näkyy nyt tää camping-alue, mutta tuossa seisoo takana muun muassa tämä padelkenttä. Itse pidin sitä täysin järjettömänä investointina. Sitä perusteltiin siltä, että yrittäjän kanssa oli tehty sopimus. Siis yrittäjän kanssa oli tehty sopimus lisäkämpingalueen rakentamisesta. Se kumottiin ja sitten sillä kompensoitiin tämä sopimus, että rakennettiin tällainen
padelkenttä, josta kerman kuori yrittäjä. Sehän on tietysti EU-lain vastasta, kilpailulainsäädännön vastasta. Siitä on muun muassa olemassa Kuntaliiton varoituskirje. Mutta näin täällä Suomen maassa nyt toimitaan. Kiitos, että katselitte.